Onko se niinku tää nappi nyt? Kyllä. Oh god. Wow. Oh my god. Vaan taas kaikille sun syrä täällä ja tänään me jatketaan Five Nights at Freddy's Security Breach. Ja viime kerralla oli aivan hullu jakso. Meillä oli boss fight Music Manin kanssa. Me tuhottiin Roxy, kössittiin sen silmät ja se jahtas mitä jossain tulisessa kellarissa. Ja me läpäästiin peli. Nyt te saatatte kysyä, että miksi me pelataan tätä lisää, jos me läpäästiin tää peli jo. Me saatiin yksi lopetus. Mä tiedän, että tässä on monta, mä en tiedä kuinka monta tässä on. Mä en tiedä niitä lopetuksia. Nyt kokeillaan saada joku toinen lopetus. Mä en tiedä, mistä tää peli toisaalta jatkaa, mutta mennään katsomaan. Let's go. Oh, me ollaan tässä, mutta mä en näe Freddy. Can go, or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. I feel there is something else going on besides Vanny. Vanny mua kiinnostaa tosi paljon. Mä varmaan otan ton, mutta varoitus. Enimmät tallennuspaikat eivät ole saatavilla, jos jäät tänne. On yksi ainut Daylight Save Station. Mä en tiedä mikä Daylight-homma on, mutta se on joku seivausjuttu on Atriumissa. Eli me voidaan seivata, jos me jäädään, mutta katsotaan mitä käy, jos me mennään Vanin perään täällä Pizzaplexissa. Joo, niin. Siellä on se kolmas masina. Joo. Freddy, mä en vieläkään näe sua. Alright. Tää fade up. Oh, tässä tulee cutscene! Oh. Oh, what? No, don't! Oh no, ei! What? No! Oh, me jatketaan tästä. Oh shit, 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 shit! Wait, mitä mä teen? Mitä mä teen? Fuck! Mä luulin, että tää oli cutscene ja tää peli loppuu. Ei näe, mä täällä on nyt Roxy. Me ollaan kellarissa. What? Oh. Miten me joudutaan tästä saman tien tähän? Me piti yllättää Vanny. Yhtäkkiä Vanny yllättää meidät ja tuhoa Freddyn. What? Ai. Musta tuntuu, että tää on joku toinen huono lopetus sitten. Ei tää ei oo hyvä. Freddy kuolee tässä. Oh shit. Kuolinko mä? Ainakin... Oh god, Vanny tulee. My hair is ruined. Mä oon luultavasti kuollut taas. Joo, okei. Okay. Aha, ja sä löysit vielä mut sieltä. Eiks tässä saa mennä piiloon sit nimittäin? Tää ei vielä tiennyt, kun mä menin sinne piiloon, että mä menin piiloon. Miten mun pitää päästä tuosta läpi? Mitä mä teen tässä? What am I doing here? Tämä? Ei. Ei. Tämä. Oh shit. Mulla ei mitään hajua, mitä mun pitää tehdä. Help. Oi, tänne! No se selittää. No niin. Wow, missä mä oon? Oh, what? Get to the fast blast booth. Use the security desk. Turn them against Vanny. Against Vanny? Oh! Wow, toi chikaa jahtas mua. Aha. Okei, nyt mä päästään tänne Vannin huoneeseen. Voidaanko me pelata tätä? Joo.
kaikkea tapahtuu, mitä jahtaa murha ja jännis. Me mennään pelaamaan arcade-peliä. Pikku ovi. Arkku. Au. Tekee elämää meihin. Fine. Missä mä olen? Tää on joku Freddy Fazbear's Pizzeria. Oh. Tää voi olla huono homma. Chica? Miks Chica on täällä? Tonne pitää päästä. Okei, kyllä näitä pitkin pystyy kävelemään vastasuuntaankin. Oh, se vaihtaa niitten kulkusuunnan. Tää on confusing. What? Miten mä kuo... Mä menetin HP:n siitä, että mä menin oikein. Wait a minute. Aha. Okei. Nyt mä pääsen tänne. Aha, mä tarvitsen lisää sydämiä, mä kuolen ihan kohta. Jokin ei ole... Jokin on vialla. No joo, me saatiin glitch trap. Jos tästä tulee joku boss fight, kun mulla on yksi HP, niin it's over. Mä ovi on lukos. What the fuck? Grim Foxy. Help Wanted DLC:stä. Miksi se on täällä? Okei, tuolla on arkku. Oh shit. Oh god. Yep. Okei, se jäi jumiin. Ei mitään. All good. Oh no niin. Siihen jäi. Mun oli yksi HP, niin mä kuolin saman tien. Kokeillaan uudelleen. Ha. Tyhmä kettu. Jokin on pielessä. Oh shit, man. Joo. Okei, tää oli helpompi kuin mä luulin. Tämä ovi taitaa olla lukos. Mä saan ton auki nyt. Siinä on kaksi naamaa. Oh my god, what? Yhet kämppii ove edes. Mä veikkaan, että mä saan tän auki nyt. Joo. Strange key. Siihen tarvitsi kaksi naamaa ja mulla oli kaksi naamaa. Veni ja glitch trap. Nyt mä saadaan tää auki. Ja se tulee glitch trap, eikö? Eikö tää glitch trapin se? Maybe not. Oh, man. I don't like the music. I do not like the music. Miksi täällä pitää olla näitä ampujia vielä lisäksi? Come on. Oh, wait a minute. Oh. What? Aha. Me löydettiin iso ovi, mikä oli violetti ja vihreä. Oh. Mä sain jonkun lopetuksen. Error. Okei, botit downis. Ähä. Okei, botit ei oo enää kontrollottuja. Vänin maski. Okei, Freddy toimii vielä. Me saatiin sen pää. Vanessa. Me pelastettiin Vanessa glitchtrapilta, joten se ei oo enää Vanny. Kai. Oliks tää niinku se hyvä lopetus nyt sitten? Nice. Oh. Oli tässä jotain vielä. Miks Gregory söi Golden Freddy -jäätelöä? You think I'm hiding? You really think I'm hiding from you? Oh shit. Alright. Me ei varmaan ventti enää päästä. Ei tosiaan. Okei. Entäs me painetaan nappia? Mitä käy nytte? Okei. Väni nauraa kai. Hihi. Disassemble Väni. Miten niin disassemble? Ei se ole robotti. Oh my god.
Now. Oh, Fazbear Entertainment closes due to health concerns. Reopen next season. Okay. Eli ton jälkeen Fazbear Entertainment suljettiin vähäksi aikaa ja sit se meinaa tulla takas seuraavana vuoden aikana. Kai. Mä en usko, että mä voin tehdä muuta tossa väni-jutussa. Let's stay! I am glad. Here. I found this party pass. Party pass. There are areas we have Monty Golf. Kyllä. Keep the way, superstar. Yeah, buddy. Löydä miten tuhota Montia. Saa Fazcam Monty Golfista. Pääsikö mä tänne? Tuolla on lahja. Pääsen. Okei, sinne pääsee tuolta. Täällä mä en ole nimittäin käynyt aiemmin, koska mä en ole käynyt täällä alueellakaan suunnilleen. Sen jälkeen, kun mä sain näitä isompia levuja. Lahja. Busy Fast. Chica, eli meillä on nyt vielä isompi stamina vai? Ai tässäkin olisi ollut ovi, eiku aah, tää vie tähän. Ready! Kahvimasina. Okei, luetaan mitä meille laitettiin. Alueen poliisi tuli käymään tänä yönä. Hän sanoi vastaavansa johonkin hätäpuheluun Pizzaplexin sisäpuolelta. Ei ole mahdollista, se ei ole mahdollista. Olin ainut täällä, enkä tehnyt kyllä mitään puheluita. Hän olisi tutkija aluetta, mutta lähetin hänet pois. Taas vaan joku pilaa puhelu. Tässä huoneessa ei tainnut olla enää mitään, koska me käytiin jo täällä silloin aiemmin, mutta täällä mä en oo käynyt. Täällä on yksi lahja ainakin. Cupcake pinjaatta. Mä en usko, että tässä kerroksessa on enää mitään. Mulla oli joku yksi seivauspaikka Main Atriumissa. Missä on Main Atrium? Eikö se oo tää iso alue täällä? Päivää, mistä sä tulit? Wow, bottien määrä on kasvanut myös. Save your spot. Mä en tiedä mikä mun tehtävä nyt on täällä. Käy Monty Golfissa. Tutkia aluetta. Löytää kaikki keräilytuotteet mitä pystyy. Tiedän, mä oon käynyt täällä, mä muistan. Mut onko täällä ollut joku security-ovi, missä mä en oo päässyt käymään tai jotain. Noni. Kannatti tulla, täällä oli ainakin yksi lahjapaketti. Hoodie ylöspäin. What? Tää ei kerro mitä nää tekee, se on se ongelma. Mä veikkaan, että niinku tiedätkö, ready upgraded, batteripäivityksiä, kai. Ne fisifäsit, mitkä ei jostain syystä edes oo tässä, tuolla. Nää on stamina ylöspäin, onks ne sitten niinku foodis? Joo. Ne niinku auttaa meitä juoksee pitempään tai juoksee meidän nopeammin, mutta mitä huppari tekee? What? No helppo juttuhan on tässä tehdä näin. Fred boy. Kivetä nopea Fredin kyytiin, toivota ettei kuluta yhtä se batteri, jos me ollaan paikoillaan. Ja katsotaan, tuolla lahja mikä on otettu, tuolla lahja mikä on otettu, täällä ei ole enää mitään. Yes sir. Täältä on saatu kaikki. Nyt ei tarvitse tulla enää tänne Chican leipomoon. Uudelleen. Tämähän on se Monty Golfin alkualue ja tossa on se, joo, tässä on se botti, mikä haluaa sen lipun. Hei, arvaa mitä. Mullapa on lipu. Ota. Let's go. Mene. Bye bye. Hurricane hole in one. Look for the security office in the back hallway. Security office. Ooh, ni Fazcam, ni. Mainly because they are only sold in Monty Golf. It is a very clever marketing plan. Mikä toi ääni oli? What in the Naruto is this musiikki? Wow. Oh my god! Oh fucking shit! Monty on täällä, mikä ei ole yllätys.
Tuolla on paketti. Tuolla on paljon paketteja. Tuolla tossa keskellä on joku paketti. Onko mä pelata? Mä haluan pelata golfia. Täällä on minigolf. Mä haluan pelaa minigolfia. Mä en usko, että mä voin pelaa tätä. Mä toivon, koska ne heitti todella paljon kontenttia pois tästä pelistä. Mä toivon, että ne tuo sitä takas ja tekee sen valmiiksi. Ja sit sen myötä me voitais pelata tätä minigolfia. Oh my god! Huh! Oh, tuolla on Monty. I found Monty. Montboy, älä tuu tänne. Ei helee. No! Oh my god, okei. Okay. Hetki chilliä nyt. Katsellaan kameroita. Okei. Okay. Wow, tää näkyy korkealta. Hole in one hurricane, tästä se puhuu. Eiks tää oo se catwalkki, missä Monty chillailee? Okei, okay, wow. Siisti lava. Tuolla on jotain. Gator grub. Wow, uusi pallomeri. Tää on ihan sairaan siisti paikka. Mä muuten ottaisin Fredin saman tien ja lähtisin chillaille sen kanssa, mutta kun mä en tiedä, voinko mä käydä lataa Fredia enää. Kun, jos mä muistan oikein, niin se sanoi jotain, että Fredia ei voi enää ladata. Ennen kuin mennään tonne, mä käyn tarkistamaan, että voidaanko me ladata Fredia vai ei. Koska jos voidaan, niin mä vaan kävelen Fredin kanssa tuolla. No big deal. Okei, me voidaan ladata Fredia. Awesome. Joo, mennään sinne Monty Golfin kohta. Mä käyn ensin tarkistamassa kaikkia noita paketteja sun muita. Muun muassa Bunny Bowlista. Sitten jos mä pääsen tonne, niin tuota Fastcadeista. Sieltä tulee. Mä en usko, että mä oon täällä missannut mitään. Mä mun mielestä katoin aika hyvin tän paikan. Joo. Ei tästä aja olla kuin tää yksi paketti. Ja missä tää on? Mä näen sen ihan tässä. Bunny Plush. Wow. Wow. Aha. Noniin. Tossa on salainen CD-levy. Tätä ei olisi muuten nähnyt tässä, koska näin näy ilman Fredin tota salaista katsetta. Retro CD kysymysmerkki. Level 10. Can't do. Sä osasit avata sen. Mutta siinä on seinä. Okei. Okay. Mä käyn ainakin vielä tuolla Fastcadeissa. Sovitaan, että mä käyn Fastcadeissa vielä. Sitten mennään seikkaille Monty Golfiin. Mennään tutkimaan ihan vaan Fredillä tätä. Täällä on nyt sekuritipotteja ja Montia kaikke. Tuolla yllällä on joku pakko. Wow! Mr. Bilehile täällä. Täällä se oli. Okei. Okay. Good. Fantastic. Pikamagneetti. What do you say? What do your eyes say, Freddy? Is there anything here? No. Not a thing. Ei yhtään mitään täällä. Ladataan. Nyt kun me ollaan saatu vähän sen edistystä. Mä haluan ladata aina kun pystyy. Mä en tiedä, onko täällä Freddy Charge Station, jos meidän pitää ladata Freddy ja me mennään takas tonne. Se on pitkä matka. Mut whatever. Täällä on ihan järkyttävästi lahjapaketteja. Mehän pois. Hyvä Monty. Ensimmäinen pakettimme on Breaking Bad RV:n sisässä. Go kart! Level 5 security. Niin totta. Stop Monty from hunting you. Mä en kuunnellut ihan kokonaan, mitä sä selitit, Freddy. Onko se hyvä vai huono juttu? Bye. Behind the maze. Mazer size, wow. Täällä on ihan järkyttävästi kaikkea. The security pää, wow. Okei. Okay. Level 8 on maksimi.
pikku hetki taukoa nyt. Mä vieläkään löydät, mikä tekee ton kaiken kalinan tuolla tuuletussysteemissä. Tää on viides kerta tällä viikolla. Jos vain pääsisin sinne tyhmään venttiin, exercise maze roomin takana, pääsisin catwalkeille Gator Golfin yläpuolelle ja pääsisin katsomaan. Okei. Tää on luultavasti, miten päästään tuohon Monti. Siellä ylhäällä on se joku kävelyjuttu. Mä uskon, että me jotenkin tuhotaan Monti siellä. Mä en tiedä miten. Mulla ja mä en oo ihan varma, mä en muista. Mä muistin, että puhuttiin, että Monti on siellä tosi paljon. Se oli iso vihje. Me päästään sinne Mazersizesta. Saisinko mä tuon? Please. Collect. Eli mä saatiin se Mazersize-juttu. Me saatiin fast cam. Plus me saatiin level 8 security. Meillä on ihan järkyttävästi kaikki. Yhdestä huoneesta 3 hyödyllistä juttua. Okei, okay, flashlight stationissa pitää jokaisen käytön jälkeen, niinkö? Wait, miten mä vaihan tähän? Okei, eli tääkään ei toimi Montiin. Mä voin ladata tuota, kokeilla. Wow. Ja sitten pitää kokonaan recharge tässä. Eikä se lataudu itsestä. Sorry, Freddy. Eiku latautuuko tää itsestä? Halo? Mä kävin jo tässä nimittäin. Se ei ladannut tätä. What? Oh my god. Wow. Okei, se lataa itsestään. Miten se osuu suhuunkin mukaan? Älä huija. Ei mun tarvi edes tulla tänne. Vai tarviiko? Oliks tässä jotain, mitä mä pystyn tähän? Collect. On tässä. Joo, tässä on paketti. Flashlight Battery Upgrade 2. Eli meillä nyt ei lopu ollenkaan batteri suunnilleen tästä. Lähdetään etsimään lisää paketteja, Fred boy. Tässäkö ei oo mitään? Onpas. Okei, Freddy ei näytä meille näitä kirjelappupaketteja, mikä on erittäin huono juttu, koska mä haluan kerätä kaikki nämäkin. Varoitus, ei saa valokuvata. Tää on niin hieno tää minigolfialue. Okei, tuolla on Freddy Charge Stationikin. Mahtavaa. Mikä? Pallomeri. Mennään siitä ylös tänne noidan mökkiin. Täällä on meille paketti. Monti, älä huomaa, please. Oh, fuck. Tragedy mask. Mikä tragedy? Wow. Wow. Okei, tää on iso paikka. Ui, saakeli. Oo, me ollaan nyt Montin täällä suussa. Mä en kyllä nyt näe yhtään paketteja lähelläkään tässä. Mä voisin kokeilla toimiksi toi on niin lähellä tossa. Juokse pois. Ei hide. Mä en usko, että mä voin. Ei, voin pelaa. Wow! What? Oh my god. I don't know, god, okei. Okay. I'm sorry, mä en ole pelannut golfipelejä ihan hirveästi elämäni aikana. Ja tää ei mene hyvin kyllä mulla nyt, ei tosiaan. Mä en ole tottunut siihen, mitenkä tää power bar menee tässä pelissä, okei. Okay. Kuten näkyy. Okei, kyllä se meni. Erittäin huono tulos siitä. Ainakin musiikki on hyvä. Oh no. Okei, hyvä. Toi oli liian kovaa. Millä mä lyön jollain Montin voimalla näitä palloja oikeesti? Wow, okei, mulla kävi hyvä tuuri. Lyön vaan tästä. Sure. Wow. Suoraan sinne. Puujaa! Lintu. Yeah. Kahdella lyönnillä. Kai.
liian kova. Miks tuolla mangolto? Oh my no! Se oli niin lähellä. Oh come on, man. 4. Saahankohan me mitään siitä, että me pelataan tää minipeli kokonaan? God damn. Se meni tosi hyvin. Miau. Oh my god, se oli vielä ohi ja liian kovaa. Ja nyt menee ohi, nyt menee ohi. Ja liian hitaasti. Aaaaaah! Olen ihan surkea golfis, okei. Okay. I'm sorry. Boom. What? Niin nyt sinne pitää lyödä täysiä tai muuten et pääse ollenkaan läpi. Ja taas 4. Okei, 1 mennyt 2, muut 4. Vois mennä huonommin. Wow. Sun. Moon, hyi. Generaattori. Mä yritin osua siihen generaattoriin, jos sieltä tulisi joku salaisuus. Ei, tässä on 2. Nää on vaan koristeena. Tää nyt meni ihan päin persettä. Ei pitäis lähteä etsiä salaisuuksia, silloin käy vaan huonosti. Balloon boy. Boom! Boom, ei. Yes, okei, okay, hyvä. All good. No, it's not. Miten tän pallon fysiikan lait toimii? God damn it. Okei, okay, viimeinen. Oh wow. Freddy on roskiksessa ja Monty on pääesiintyjä. Ähä. Ja vielä hole in one. Let's go. Okei, toi oli jännä. Monty haluaa olla liideri. Okei, me pelattiin toikin minipeli nyt. Se meni todella huonosti. Me pelattiin se. Joka tapauksessa. Okei. Mä en usko, että missasin tuolta mitään. Investigate the vent in Maser's eyes. Se on se seuraava tehtävä. Montin tuhoamisen. What the fuck? Ready? Onko... Freddy, missä helvetissä? Don't worry about it. Sä olit alakerrassa. Onko täällä paketteja? Tämä on missannut jossain tässä kakkoskerroksessa. No niin, tuolla on yksi. Ja tuolla on toinen. Ja tuolla on 2. Wow. No niin, tossa eka. Glam Monty figure. Juu. Ja täällä on toinen feikki puskan takana. My god. Mä en oo löytänyt näitä. Frozen Monty treat. Täällä, siis tänne pääsee sisälle. Oh my god. Pääsikö mä tänne? En. Kultainen paketti. Kultainen aurinko. Näkö mä jotain tossa? En. Nään? En. En tiiä. Miten mä pääsen tänne? Täältä. Wow! Täällä on telkkari ja kaikki. Ja Roxy-figuuri. Okei. No oli täällä muun, mut ei kultainen. Ja CD:t on vähän hankalempi löytää, koska mun mielestä niitä ei oo ihan... Niinku niitä ei näe niin kaukaa, että sun pitää olla aika lähellä, että ne vasta ilmestyy. Niin silloin kun sä et tiedä missä ne on, niin se on vähän problemaattista etsiä niitä kyllä. Yksi on siellä keskialueella, mä muistan, niinku tuolla. Daycareen ei enää pääse ollenkaan niinkö. Ootko varma, että sinne ei pääse? Ehkä sinne pääsee sieltä alkupaikasta. Mä voisin käydä kahtomassa, että jos siellä olisi tämmönen salainen CD-levyke tai jotakin. Tai jos mä oon missannut jotain ovia siellä. Mä en oo nimittäin käynyt siellä aikapäiviin. Sen jälkeen kun me lähdettiin pois sieltä, mä en oo käynyt siellä kertaakaan. Mutta... Eiku niin, siellähän me voidaan seivaa toi Freddin patterikin. Tai tossa on paketti. Are you kidding me? No. Okei.
Kannatti tulla. Heti löytyi jotakin. Täällä. Oh my god, tää on niin näkyvillä. Jos mä olisin vaan käynyt tässä, niin mä olisin nähnyt tää heti. Ja sieltä löytyy se Sunplus. Noniin. Täällä on avaamaton lahja. Are you kidding me? Tää sattuu pelkästään nähdä näitä, kun ne on niin helppoja löytää ja nää on silti täällä. Ready name shirt. Tässä ei ainakaan ole mitään bannit tai mitään muuta, että out of order tai muuta. Oh god. Täällähän on ihan sairaasti kaikkea, siis... Sunin huoneessa on joku. Tuolla daycarein päällä on joku, mutta mehän ei päästä enää tonne, vai päästäänkö? Siinä on yksi. Glam Freddy-figuuri. Täälläkin on. Oliks näitä silloin, kun mä viimeksi kävin kiertämässä, koska mä en ainakaan nähnyt näitä silloin. Silloin, kun tuli se niinku pimeä ja me mentiin muunia karkuun, mä kävin näitä tutkimassa silloin nopeasti. Plus baby, no. Mä en halua nähdä tuota enää ikinä. Fazbear Theater. Täällä me ei ainakaan olla käyty aiemmin. Wow, okei, okay, wow. Mä oisin jäänyt tolle kyllä kiinni, jos mä en ois ollut Freddys. Ennen tänne. Mä toivon, että Freddin patteri ei nyt lopu kesken tän seikkailun. Löytyy. Freddy maski. Mikä on Fazbear Theater? Welcome to Freddy Fazbear's Fazbear Theater. Now enjoy the comedy stylings of Staffbot. Okay. Comedy stylings of Staffbot. Oh, how is everyone doing tonight? Fine, I guess. Yep. Yeah. I just rolled in and boy are my wheels tired. As you might have noticed, I am a robot. You know what the difference between humans and robots is. Humans are like Maya. I am going to get old and die. Robots are like, I will outlive you all. That's a funny joke, man. Great audience. Next joke loading. Wow, stunnan 4 bottia yhdellä. Upsis. Sorry, Freddy. I don't know, mä en asu missään. Mä olen koditon lapsi. No, minä. BB, niinku Balloon Boy. Maailma. Seriously, what is the deal with hot dog? Shut up! It's two for one at the concession stand. That is a pretty good deal. Se mainosta... My god. Okei. Okay. Asiakkaat ovat valittaneet, että Balloon Boyn maailma rupeaa glitchaamaan pikkuhiljaa. Menin teatterin korjaa sitä ja nyt se on hävinnyt. Any single moms tonight? There is no punchline. This collected data will be shared or sold to Fazbear Entertainment's marketing and business affiliates. Okei. Okay. En ikinä nähnyt mitään siirtopyyntöä. Eli sen pitäisi olla jossain täällä vielä. Eli Balloon Boyn maailma on jossain täällä vielä. Tää mainostaa jokaisella vitsillä niiden tuotteita. Jesus Christ. Sure it is. Parempi diili kuin että 2-1 hinnalla, että varasta ilmatteeksi. Musta tuntuu, että näin kävi Gregorille. Hänen vanhemmansa jättivät hänet. Ei perse! Bla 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 bla! Menee pimeään vihreäseen nurkkaan. Mazer size instructions. Menee vihreään nurkkaan. Kyllä pääset siitä sen jälkeen. Mä toivon, että nämä botit ei lähde mun perään. Eikö täällä oikeesti ole mitään? Niin miksi mä en vaan kato Fredillä? Freddy! Turha mua enää manuaalisesti näitä on tutkia, kun mulla on Freddy. Fredman! Eiku niin, kyllähän me niitä viestilappujuttuja voidaan vielä löytää. En tiedä. I don't really care. Save your spot. No.
Miksi täällä on tommonen se... Okei, okay, mun on varmaan joskus aiemmin pystynyt myös mennä tänne. Mazer sais... Control. Nyt ne varmaan ne endot on vihaisia mulle, eikö? No! Jep, on. Ready? Can't do nothing when I'm in Freddy, can you? Fools. Pascade. Pääseekö tästä? Pääsee. Mä ollaan täällä Arkadessa. Okei, okay, mä en oo ollut täällä aiemmin. Out of order. Ei ole rekordia PQ3 Arkademasiinasta. Mä oon tehnyt jo kaiken niillä masinoilla, mun ei tarvitse lukea tuota sen pidemmälle. Sanoin, että joo, mene tästä Fastcadeen ja sitten tässä on kaksi masinaa suunnilleen. On tässä siis paljon masinoja, mutta on tosi pieni tää alue. Ei tää mennyt kyllä sinne isoon Fastcadeen tosiaan tämä. Tuolla on paketti ja tuolla sisällä tätä on paketti. Mä vielä silloin, ennen kuin mä lähdin täältä, kävin katsomassa, että onks täällä paketteja. En nähnyt mitään. Ja nyt se sanoo, että siellä on paketteja. Ja mä en tiedä, pääsenkö mä enää sinne sisälle, niin tää on vähän... huono homma. Miten mä pääsen tonne? Okei, plääni. Plääni. Tää on hyvä. Tää on yksi shotti, mutta tässä on area damage. Mä voin slaidaa tonne vielä. Kehtaanko mä? Mun on pakko kokeilla. Mä haluan ensin seivata kuitenkin. Ladataan Freddy tässä. Käydään seivaamassa, koska me löydettiin kaikkia paketteja ja tommosia. Mä en tiedä, missä se BB-masina on, kun ne sanoo siitä jotakin, että Balloon Boy-masina hävinnyt täältä. Se on varmaan jossain täällä vielä. Mä en nähnyt sitä. Sitä kerkeä ehtii myöhemmin. Mut mä haluan kokeilla, että pääsinkö mä ottamaan sen yhden lapun tuolta. Mut mä saatan myös kuolla, koska mä oon bännetty sieltä. Mä en saisi enää mennä daycareen, niin mä käyn seivaamassa ensin. Okei, no. Nyt on seivattu, eli me päästään sinne takas, jos jotain käy huonosti. Mä en kuitenkaan näe, miksi tää peli ei antas mun käydä hakemassa sitä yhtä pakettia. Kato, Freddy tuvelle tänne. Näytä mulle, missä se paketti on. Niin mä löydän sen nopeasti. Se on tuolla. Ei oo muita paketteja. Se on se yksi ainut tuolla. Miten mä saan sen paketin tuolta? Oh no. Älä oikeesti sano, että mä en saa sitä enää mitenkään. Nyt tää tuntuu todella turhalta keräillä näitä asioita kyllä kieltämättä. Mä en nyt sit halua jotenkin tutkia enempää. Mun pitää kyllä tän kuvauksen jälkeen kahtoo, että jos siinä on joku juttu, että joo, kerää kaikki keräilyjutut, niin saat jotain. Ja että voinko mä saada sitä enää mitenkään. Mä haluan kerätä kaikki jutut tässä pelissä. Siellä on yksi paketti. Okei, tuollakin on. Siis siellä on yksi paketti. Siellä sisällä sitä daycareä. Ja mä en pääse enää daycareen. Mä en tiedä mitä tehdä. Mä yritän etsiä vaikka jonkun glitchin tai jotakin. Koska mä tarvitsen sen. I need it. Oh, fishy fast monty. Eli mä just on vielä pitempi. Oh my god, mun stamina ei kulu. Okei. Okay. Sille lippu, se rupee pilettää. Jee. Sieltä tulee... Freddy! Tuut sä näistä läpi, sano, että sä tuut näistä läpi. Boom! Okei, okay, sä... Sä et saanut liikutettua tuota. Super cool perks include discounts on pizza, nachos, fries, and cookies. Now that's the smell of fitness. That's not the smell of fitness. These buttons change the maze. Oh wow. I wonder what the right combination is. Tässä on tää. Niin ehkä tää kertoo meille mikä se on. Työ. Job security, whatever. Missä kaikki ovat? Leo oli ainoa, jolla oli kopio siitä control keystä. Mä en oo nähnyt häntä. Bla bla bla. Daycare teacher. Joo.
Oh, me tohon, Freddy. Kokeilen tutkia näitä. Wow. Niin nää muuttaa tuota. So, there is a vent in this maze that leads to the Monte Golf catwalks. I believe there is a control panel for the maze around here somewhere. I found it. Eli mun pitäis niitä nappeja painaa jotenkin oikein, että täältä pääsee sinne venttiin. Homma on, että mä en tiedä mikä on oikein. Okei, 6 ja 6. Mihin me päästään näillä? Okei, nyt mä pääsen täältä läpi ainakin. Oh my god. Ja täältä. Wow. En tuolta, enkä täältä. Tää todellakin on sokkelo. Okei, dammit. Dammit. Ja onks tääkin failure? Jep. Entä alhaalta 5, ylhäältä 6? Kokeillaan. Mä en nimittäin tiedä, että mikä se oikee on. Jos mä vaan kokeilen jokaisen kombinaation, niin ehkä mä sillä päästään. 1, 1. 1, 2. Ei muutu. 1, 3. 1, 4. 1, 5. Okei. Okay. No, mä teen nyt silleen, että mä katson netistä. Muuten mulla menis varmaan tunti tässä. Ja mä oon nyt kuvannut jo melkein 2 tuntia. Mä en haluaisi hirveän paljon enää pidentää tätä kuvausta. Oo, se ventti on auki nyt. Viimein. So, there is a vent in this maze that leads to the Monte Golf catwalks. I believe there is a control panel for the maze around here somewhere. Oh my god. Finally. Okei, täällä voi olla minimusiik, mä älä juokse ennen kuin kuulet sen. Juokse vähän se, mutta älä paljon. Wow. Oh wow. Oing. Oing. Wow, what? Fill splash bucket. Pysäyttyykö näistä mikään? Pitääks mun mennä näitten kyytiin? Näissä on aseet. En usko, että pitää mennä näitten kyytiin. Wow! Oh god, no! Holy shit! Oh god! Okei, sä tuhoot ne. Whoa. Aha. Mä en tiedä miten mä pääsen Montilta karkuun täällä. Okei, mä en voi painaa tuosta. Tuolla on jotain. Mä haluun ton. Mä en tiedä mikä toi ääni oli. Monti on tossa. Aha. Tää on tykki. Oh shit! Okei, se lähti kauemmas. Ah shit, toi meni ohi. Wow, no! Sekään ei tiedä mihinkä se menee. Okei, juokse nyt. Wow, se hyppii täällä ympäriinsä.
Tää on siisti boss fight. Okei, tässä pitää aimaa ja kauas. Näin osu. Okei, ne osu. Okei, toi meni rikki. What? Why? Miss Montgomery. Okei, sä oot siellä. Juokse. Mä en tiedä mitä toi nappi tekee, mä en voi painaa sitä ainakaan vielä. Wow, oh shit. Wow. Hei, Monty on tuolla. Tässä on vielä 10. Käytätkö sitä tykkiä, please? Okei, nää menee tosi nopeasti rikki, jos tästä nää keskimmäiset. Ooh, no! Nää lataa nää aseet. Joo. Oi! Dump splash bucket. Wow. Onks se niinku tää nappi nyt? Kyllä. Elä skippaa, elä herreästä skippaa. Oh god. Oop. Wow. Oh my god. Oh no. Ah. Okei, tää tuntuu pahalta. Au. No. Oh my god, se tippu korkealta. Jos ette vielä tienny, Monty on mun lemppari näistä animatroniikeista. Tää sattuu vähän pahempi kuin nää muut. Mä en ois halunnut rikkoa Montya. God damn. I don't know. Otetaan vaan jalat jo. Joo. Eikö me... Mä otettiin se kädet. Monty hävis kokonaan. Musta tuntuu, että loppujen lopuksi tämän pelin oikea pahis on Gregory. Oikeesti. Monty otti pahiten päälle kaikista näistä animatroniikeista. Tän on Roxikin, niinku Chica... No okei, okay, kaikki on semipahoi. Mut niinku... Come on. Okei. Okay. Mitä Chicalle kävi? Me otettiin se ääniboksi. Ja tota... Sen nokka. Niin se ei voi syödä enää. Eli me periaatteessa vaan autettiin sitä, koska sillä oli syömisongelma. Roxy, me pilaattiin sen naama. Mikä oli sen ainoa juttu, missä se oli tyytyväinen. Ja otettiin sen silmät, että se ei näe myöskään sen naamaa. Joo, ei sekään kyllä mukava oo. Come on, Monty on halki. Naps, keskeltä rikki. Come on, sen vahvat kynnet on poissa. Sen vahvat jalat on poissa. Mun peli on jäätynyt. Mut onks Monty nyt enää meidän perässä ollenkaan? Niinku Chica on aika lailla normaalisti meidän perässä. Totta kai. Siltä lähti vaan nokka irti. Roxy, se ei näe meitä enää. Eli se on vähän vähemmän paha vihollinen, mut se on silti meidän perässä. Monty, sillä ei ole enää jalkoja. Missä se disklevy nyt täällä oli? Missä se on tässä? Joo. Kerran nopeasti. Pitää mennä. Ready? Let's go. Nyt on koko bändi hajalla. Paitsi Freddy. Freddy on paljon paljon voimakkaampi kuin aikaisemmin. Alright. Viimeinen päivitys Freddy lähtee nyt. Oh, wow. Okei. Okay. Sure. Disconnect the colored cables to remove the old forearm. It is important that you match the pattern correctly. Joo. All right. Great. Now place the new armature into the forearm casing.
With the new armature inserted, whoa, reconnect the colored wires. Great job. Wow. Now close the casing. Good job. Now nice. Use the testing console to run diagnostics and complete the procedure. Okei, okay, se oli helpompi kuin ne aiemmat. There is no need to perform the procedure on the other arm. The auto assist did it for you. Okei, okay. Eli toista kättä ei tarvitse. Ja kohta meillä on käpälät Fredboille. Jee! Yeah. Monty's claws to open gates. My arms are different. Where did you get these parts? I'd rather not say. How fortunate. I should now be able to smash through the cyclone fences around the building the way Monty does. Exactly like he did. Exactly. Mm-hmm. Why would that be? Huh? Mm. Okei. Okay. Kyllä noin mun mielestä ihan Fredille käy. Silmiä ei huomaa eroa eikä sitä voiceboxia, mutta nää näkyy kyllä kämmenis. Mä luulin, että me oltais otettu Montin jalat, mutta ei näköjään. Okei, okay, huh, kuinka pitkään? God damn, 2.5 tuntia. Tää tulee olla kiva paketti sit editoida. Anyway, me tuhottiin Monty. Olen surullinen asiasta, mutta toisaalta se ei ole enää meidän perässä luultavasti. Mutta joka tapauksessa mä jätän nyt tän videon tähän. Eli jatketaan tästä ensi kerralla. Kiitos kun katsoit videon. Muista kiitos videosta ja tilata kanava. Oli hyvä tällä näin ensi videossa. Moro!